Hyvää huomenta. Pörssit ovat rimpuilleet vaakaliidossa. Sijoittajien puheenaiheet eivät ole muuttuneet viikkoihin uuden tukipaketin edetessä Yhdysvalloissa yhtä ketterästi kuin sotilaalliset läpimurrot länsirintamalla ensimmäisessä maailmansodassa. Eilen oli Trumpin ja Bidenin viimeinen vaaliväittely, mitä ei eri kommentaattorien mukaan pidetty selkeänä voittona kummallekaan, eikä uusia avauksia juuri tullut. Tällä hetkellä Biden on edelleen johdossa, mutta muistuttaisin taas, että vaaleihin riittyy paljon epävarmuutta ja riskejä. Vaalihermoilu näkyy myös hyvin VIXissä, joka kuvaa markkinan odotuksia SP500-indeksin volatiliteetista, eli heilunnasta seuraavan 30 päivän aikana. Ennen koronakriisiä VIX olkutteli menemään kympin päälle ja koronakriisin aikana käytiin elokuussa alimmillaan 20, nyt ollaan hiivitty kuitenkin 30 lähelle taas. Ja tietysti jälleen kerran muistutan, että jos SP500 heiluu isosti, niin sitten heiluu kyllä koko muukin maailmaa. Tietysti jos katsoo VIXin historiaa vähän pidemmälle, niin tällaiset epävarmat paikat ovat monesti olleet ihan jees paikka olla osakkeissa. Silloin kun sijoittajalle ei ole mitään, mitä murehtisi, niin silloin pitää oikeasti huolestua. Vilkaistaan, miten tuloskausi on edennyt Yhdysvalloissa ja sitten Suomessa. Tähän mennessä Yhdysvalloissa 133 yhtiötä SP500-indeksin yllättävästi 499 yhtiöstä ovat raportoineet tuloksensa. Ja perus yli 80% ovat ylittäneet analyytikon odotukset, kuten yleensäkin. Tähän asti tulokset ovat laskeneet noin 16% vuoden takaisen nähden, mikä on ihan jees ottaa huomioon, että ennen tuloskauttahan me odotettiin 21% tulosten laskua. Päätellen kuitenkin suht vaimeista kurssireaktiosta pörssiyhtiöiden tulosylitykset eivät ole tulleet minään yllätyksinä pingottuneelle markkinalle. Itse asiassa lievä enemmistöhän kurssireaktiosta tuloksina on ollut negatiivisia, kuten tästä suttuisesta kuvaajasta näette. Sijoittajien odotukset ovat olleet siis vielä korkeammalla, voisi tästä päätellä. Mainittakoon, että suomalaisten suosikkienkkiosake Tesla ylitti odotukset kepeästi ja vuolepa yhtiö jo melko tuftisti vapaata kassavirtaakin. Toisaalta merkittävä osa tuloksesta tulee päästökauppaoikeuksien myymistä muille autoyhtiöille, mutta ei anneta tämän pikkufaktan heikentää tunnelmaa. En ole henkilökohtaisesti pankeista niin innostunut sijoituskohteena koska. En tiedä minkälainen rooli niillä on yhteiskunnassa parinkymmenen vuoden päästä, mutta ainakin vielä tässä vaiheessa ne ovat edelleen talouden verisuonet ja siksi niiden tulosten seuraaminen kannattaa pintapuolisesti. Pankit vastaa pitkälti kansantaloudessa lainaamisesta, joten jos lainaaminen loppuisi kuin seinään, niin se on sama, jossa hirveän määrän kalkkia omiin verisuoninsa, ei tule hirveän hyvä fiilis siitä. Reflektoiden koronan aiheuttamia vahinkoja pankkiindeksit ovat kautta maailman performoineet huonommin kuin pääindeksit. Tässä näette suttuisen kuvaajan, missä SP500 ja Eurostox 50 on rinnastettu Euroopan ja Jenkkien pankkiindeksien kehitykseen tänä vuonna. Huomatkaa kuitenkin, että koronakriisissä pankithan ovat tukeneet yhteiskuntaa ja yrityksiä, päinvastoin kuin finanssikriisissä, missä useiden globaalien pankkien ahneus meinasi kaataa koko talousjärjestelmään. 10 vuodessa on opittu aika paljonkin. Yhdysvalloissa suuret pankit, kuten JP Morgan ja Bank of America, raportoivat ensimmäisten yhtiöiden joukossa, ja vaikka näkymät eivät ole herkulliset muun muassa, no tietysti koronan aiheuttaman epävarmuuden takia ja litistyvän korkomarginaalin vuoksi, tekevät pankit miljardituloksia edelleen, eli kapasiteettia lainatahan piisaa. Luottotappiovaraukset jäivät myös suurella pankeilla alle odotusten. Toistaiseksi asiat ovat siis ihan jees tälläkin rintamalla. Suomessa tuloksia on tullut vasta kourallinen, eli noin viidennes kaikista ylipäätään kolmannella kvartaalilla raportoivista firmoista, jotka ovat Inderesin seurannassa. Tämä on tilanne eilisiltaan mennessä, eli tämän päivän tulokset puuttuvat toistaiseksi luvuista. Yhtä kaikki, 2/3 yhtiöistä teki paremman tuloksen, mitä meidän analyytikot odottivat. Ylipäätään nuo tulokset ovat monen yhtiön kohdalla, mainittakoon Ponsse ja Neste sellaisena hyvän mielen yhtiönä, melkoista kuuman raudan takomista. Lupaava startti tuloskaudelle siis kaikin puolin. Samalla täytyy huomauttaa, että yleensä tuloskauden loppupuolella tuloksensa julkistaa sellaiset yhtiöt, miten sen diplomaattisesti muotoilisi, joilla on tendenssi aiheuttaa enemmän pettymyksiä kuin riemun kiljahduksia sijoittajille. Tuo ylitysten määrä ei välttämättä pysy siis niin korkealla kuin nyt tuloskauden edetessä. Mainittakoon katsojen riemuksi, että aamulla Nordea, joka ei ole Inderesin seurannassa, mutta taitaa edelleen olla suomalaisten suosikkiomistus, julkisti vahvan kolmannen kvartaalin tuloksen, mikä ylitti odotukset käytännössä joka kohdassa. Yhtiöllä on muskeleita jatkaa osingonmaksua heti, jahka lupa Frankfurtista vain saadaan. Sen lisäksi raportti vahvisti, että Nordea edelleen sitoutunut vuoden 2022 taloudellisiin tavoitteisiinsa. Inderes.fi:stä löytyy tänään yhtiöpäivityksiä muun muassa Kone Revenio ja Cargotec. Marinen Makrossa puhuttiin vuorostaan piristyneestä asuntokaupasta sekä tietysti viimeisimmästä työttömyysraportista. Tässä vaiheessa kaikille oikein kivaa tuloskauden jatkoa. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.